Joo, tässä taas. No, tämä Al-Holin leiri on vähän aiheuttanut ongelmia poliitikoille, kun siellä on niitä islamisteja ja sitten näitä naisia ja niiden lapsia, että mitä niille tehdä, että pitäisikö ne ottaa takaisin, mutta poliitikot tietää, että se on hemmetin epäsuosittua, joten nyt tässä yritetään pitää ne käden mitä päässä, puhutaan nätisti ja muuta. Tosin tässä on nyt alkanut tulla vähän niin kuin tietoa, niin kuin tämä viimeisin tapaus, ainakin mitä nyt tiedetään tällä hetkellä, että oliko siellä se 14-vuotias pakolaisleirillä, oli sellainen tyttö, ja se ymmärtävästi murhattiin, koska hän halusi luopua niqabista sitä asusteesta. Tietysti kun siellä on kuuma tai kylmä siellä leirillä, tai todennäköisesti kesällä hemmetin kuuma, niin ei se nyt mikään mukava, ja sitten 14-vuotias kysyisikään, että eikö tätä voisi lopettaa tätä, kun siinä, niin tämä ymmärtääkseni murhattiin siinä, vaikka tytön äiti sanoi, että tämä liukastunut ja pudonneen, mutta lääkäreiden mukaan niska oli murtunut nyt kolmesta kohtaa, ja valkuvien lääketieteellisten tutkimuksen mukaan sitten tätä oli, tyttö oli ensin hakattu ja sitten oli kuristettu. Eli se on henkirikos. Sitten mä en tiedä, oliko se äiti osallisena tässä vai ei, vai onko se sitten, että sen tytär murhattiin ja sillä varoitetaan, että sille käy huonosti, tai en tiedä, onko siellä muita lapsia, että sitten niille käy huonosti, että se pitää suunsa kiinni. Tai sitten se oikeasti kannattaa tätä ideologiaa, että perheenjäseniä ja muita pitää. Että, täytyy sanoa, niillä on ainakin vakaamusta näillä ihmisillä, jotka on tälle, ne käyttää niin kuin väkivaltaa ja uhkaa, pelko, että tämä on ideologia, jota me kannatetaan, ja jos vastustat sitä, niin käy näin, että tässä pysytään. Eli aika vakaumuksellista, sanotaan näin. Ja tämähän on aika karua siinä, sinänsä, että millä tavalla tämä on. Ja sitten, kun se leiri on hemmetti iso, niin siellä, mitä sanoit, leirin sisällä kasvaa vihaa, väkivaltaa ja fanaattisuutta. Että tämä on aika hieno tilanne, että leirin olosuhteet on epätoivoiset tai muita vastaavaa, mitä siinä. Ja Suomessakin nämä ideologian tutkijat, ISIS-ideologia elää kuulemma siellä leirillä hyvin, että osa on muodostanut naisista, on muodostanut sellaisen uskonnollisen poliisin. No, se onkin aika hieno juttu sinänsä, että ne on hyvin radikalisoituneita siinä. Että eikö se suomalainenkin, joka ei halua lähteä takaisin ja kannattaa ideologiaa ja sanoa, että tämä on hyvin siinä. Ja sitten kun niillä on lapsia siellä, niin niitä on hemmetin hyvä kouluttaa niin kuin tähän ideologiaa ja muita vastaavaa. Kato, lapsihan imee kaiken, mitä aikuisten käytöksestä ja muusta toimii, että sitä pitäisi aika hyvin, että kyllä ne tietää, miten kasvatukset tehdään, ja miettikää, hyvin vakaamuksellista, ja sinne hankkii lapsia ja tekee tälleen, Suomessa syntyvyys tipahtunut, niin sitten nähdään, että kenet hallitsee, kun tarpeeksi tekee lapsia, ja laittaa niihin oman maailman katsomuksen ja tarpeen, ja tahdon tehdä, muuttaa maailma omaksi kuvakseen, niin joo, siinä onkin mielenkiintoinen tilanne siinä vaiheessa. Joo, tässä vaiheessa Haavistokin vihreissäkin on kai myöntänyt sen, että ei suunnittele Al-Holin leirillä olevien suomalaisten lasten hakuoperaatiot, koska tässä on se ongelma siinä, että no, tämän kyllä kiertää siinä tätä ongelmaa, että toivotaan, että se pysyy siellä, että käytännössä niin kuin ei tehdä mitään, että tässähän on kai se sama juttu, että eihän me haeta niitä ihmisiä, jotka on jäänyt minun ulkomaille muualle, esimerkiksi siellä loukkaantuneet tai muita, ei meillä ole tarvetta hakea niitä, ellei se joku suurkatastrofi, että haetaan lentokoneella ne takaisin tai muita vastaavaa. Eli jos on sairastunut ulkomailla, niin sun pitää itse olla siellä, ellei sulla ole vakuutusta tai musta, tai se pääse pois sieltä. Eli tällainen on tilanne. Eli tämähän on, no, niin kuin sanoin, tämä Al-Holin leiri on Euroopan kuottamopeli. Eli niin kuin Yhdysvalloissa siellä on hemmetti, se tietää, että osa niistä on vaarallisia, mutta se ei pysty sanomaan, mitkä ne on, mutta se ei voi päästäkään niitä pois sieltä leiriltä, koska osa tulisi sitten vainoamaan niitä ja tulisi takaisin ongelmaksi. Eli ne pidetään siellä eikä tehdä mitään. Ja tässä vaan Euroopalla on se ongelma ratkaistu, että kurdit on se, jotka hoitaa sitä ongelmaa. Tosin, nyt on se pikkuinen ongelma tässä sen suhteen, koska Turkissa se Erdogan on päättänyt, että hitsi, mä haluan nyt estää, ettei toi Syyriassa se diktaattori ja niitä loppuja ihmisiä pois Turkkiin, ja mä haluan, että menee takaisin sinne, ja minusta sitä toimii puskurina ja mulla, että saata sitten se Syyrian Assad hemmettiin täältä vallasta ja niin poispäin. Omaa valtapyrkimystä, sen siinä on hyvin monimutkainen se juttu. Ja Turkkihan on niinku puheenjäämisen uhka jälleen sillä pakolaisvirralla, mutta tässä on nyt sellainenkin piirre, että jos Turkki yksinkertaisesti hyökkää sinne Syyriaan, tekee sitä puskuria ja muita, se saa niin kuin jollain tavalla luvan, ja hyökkää nimenomaan kurdien kimppuun ja odottaa, että länsimaat ja USA ja muut vastaavat, ne pettää sen. Kurdit ja antaa, niin kuin, ettei ne estä, että
Turkin lentokoneet pommittaisi niitä tai muut vastaavat, että syntyisi verilöylyjä ja niin poispäin. Mutta kurit voi myös uhata yhdellä asialla, jos te ette auta, me päästetään nämä kaikki leirillä olevat ihmiset pois. Tässä on kuulemma jotain huhuja, että se olisi tehnyt tällaisen uhkauksen, että nämä kaikki jihadistit, jotka me vangittiin teidän puolesta, jos te nyt hyökkää toi Turkki meidän kimppu, ettekä te pidä sitä pois, me päästetään nämä kaikki vangit ja muut vastaavasti vapaaksi, niin sitten se saatte ne riesaksenne sinne. Eli tämä on aika hauska tilanne vai mitä? Tällä tavalla kai nykypolitiikka toimii tai muuta välillä. Sopivalla määrällä kiristystä, lahjonta ja uhkailua saadaan hyvin paljon tuloksia aikaa. Eli katsotaan, miten tässäkin käy. Yleensä me Euroopan poliitikot on pyrkinyt pitämään, että pysy poissa silmistä, poissa mielestä, niin sillä on aika hyvin. No, katsotaan, toimiko miten pitkälle. Tässä kaikki. Jatko.